Joo, hyvää päivää minunkin puolesta kaikille. Minun nimi on tosiaan Jukka Lokka ja olen virassa tuolla Sodankylän kunnassa ja toimin siellä kehittämisjohtajana. Ja tällä hetkellä, niin kuin tuossa jo kuultiinkin, niin olen virkavapaalla. Tosiaan aika lyhyt. Viime keväänä aloitin ja tuossa pari viikon päästä loppuun. Ja tällä hetkellä niin olen maa- ja metsätalousministeriön tilaamassa tämmöisessä Suomen biotalousstrategian maaseutumaisten harvaan asuttujen alueiden työryhmässä nyt mukana. Ja tämä työryhmä esitellään tällä hetkellä tuolla toisessa A-salissa, Vihisen Hilkka. Ja tosiaan meillä hanke loppuu sillä, että päätöstilanne on jo ensi torstaina. Ja tätä oikeastaan tätä kontekstia, mikä tässä nyt on, niin tässä on tosiaan tämä Sodankylä vahvasti mukana. Me ollaan haluttu kunnassa lähteä profiloitumaan biotalouteen ja ollaan systemaattisesti työnnetty itseämme sitten tämmöiseen pilotointialueeseen. Ja tosiaan se maa- ja metsätalousministeriön ryhmä tai se talouden kehittämismalli, mikä on näillä harva-asutulla alueilla, niin siinä Sodankylää käytetään tämmöisenä asiapohjana. Ja kun tässä on näistä kokeiluista puhuttu, niin meillä olisi kyllä suuri halu päässä sitten kokeilemaan käytännössäkin niitä toimia sitten jatkossa. Tässä mun esityksessä niin oikeastaan on kaksi tämmöistä peruslinjaa. Ensinnä kerron tätä yleistä tilannetta. Se ei suoraan siihen kuntaan liity vielä, mutta tämä on niin oleellisen tärkeä tämmöinen taustottava asia, että siitä haluan käyttää jonkun verran aikaa. Ja sitten niitä ideoita, mitä on tässä omassa työssä tullut ja mitä on tässä hankkeessa tullut, niin tämmöisiä keskeisiä ajatuksia, mitä tämä tarkoittaa sitten kunnallisessa toiminnassa. Tässä on kuvaaja, josta oikeastaan haluan lähteä liikkeelle. Tämä on lainattuna tuolta Lapin liitto, kun laittaa aina näitä tuon tilastokeskuksen ennakkotietoja väkiluvuista, niin siellä on aina ollut tämä kuvaaja siinä eessä. Ja sen kun kuukausittain aina katsonut, niin siitä on pikkuhiljaa jäänyt ajatus elämään. Ja nyt tässä viimeisessä niin se oli kadonnut ja jouduin hakemaan niitä tietoja. Ja sitten löytyikin tämmöinen vuodesta 70 ja tein sen nyt sillä, että se indeksipisteen laittoi vuoteen 70. Ja tästä häkkyrästä löytyy muutama semmoinen mielenkiintoinen pointti, joka haluaisin tässä nyt vielä nostaa esille. Ja tämä tosiaan liittyy tähän biotalouteen ja aluetalouteen ja näihin hajautettuihin järjestelmiin. Eli tässä tosiaan niin näkyy väestön kehitys eri alueittain Lapissa. Ja indeksipisteenä tosiaan on tuo vuosi 70 ja tämä on mielenkiintoinen. Eli ainoa alue, joka on sitten kasvattanut väkilukua tuossa on Rovaniemen alue. Ja Rovaniemellä on pystytty tähän sillä, että kun ajatellaan, että nykyisin työllistää nimenomaan palvelut. Ja palvelut on Lapissa aika pitkälle keskitetty, tai nyt vähän voimakkaasti sanottu, mutta suunta antava ja varmasti siinä on se totuuden siemen siellä. Eli erilaisia palveluita, niin kaupallisia, julkisia, terveydenhuoltoa, koulutusta on keskitetty tänne Rovaniemelle. Ja se näkyy siinä, että on pystytty työllistämään ja saamaan ihmisiä tänne. Toinen mielenkiintoinen on sitten tämä Tornionlaakso ja Itä-Lappi, joka kuvaa oikeastaan sen perusvoiman, mikä meillä tällä hetkellä täällä vallitsee. Eli näillä alueilla ei ole ollut semmoisia mitään suurempia jättiluokan investointeja tai tapahtumia, että sieltä se peruslogiikka, mikä tässä yhteiskunnassa vaikuttaa, niin tulee selkeiten esille. Ja tämä on aika karua kieltä. Se tulee ihan sieltä 70-luvun alusta lähtien tänne niin suoraan alaspäin. Eli tämä on se perusvoima, jota vastaan me täällä alueellisessa kehitystyössä tehdään. Sitä vastaan täytyy taistella. Saatko kysyä välissä? Toki. Painitko tuosta Rovaniemen alueella, Rovaniemen seudualueelta noista työpaikoista? Pystytkö sanomaan paljon työpaikkoja? En valitettavasti. Eli mä otin ihan yleisindeksellä. Täällä varmaan rovaniemeläisiä on sieltä paremmin kertoa. Vaikea arvio. Mutta kyllä jos ajatellaan, että mihin uudet työpaikat syntyy, niin on pienet yritykset ja palvelualat. Löytyy varmaan tilastokeskuksesta. Kyllä, joo. Kyllä. No sitten toinen tai kolmas semmoinen merkittävä juttu on täällä tuo Kemi-Tornio-alue, jossa on tämä meidän vahva teollisuus.
70-luvulla, mikä se täällä on, se on tää sininen, 70-luvulla vielä saatiin väkilukua lisää. Teollisuus puri sillä, että se kasvatti työpaikkamääriä sitä kautta asukaslukua, mutta silmiinpistävä, että sekin on lähtenyt vetämään alaspäin. Vaikka siellä on isoja investointeja tullut, niin ei ole pystytty pitämään sitä väkilukua kasvussa. Sitten on tämä meidän oma alue, eli tämä Pohjois-Lappi, joka vielä tässä nousi 80-luvulla, ja sitä on pikkusen ihmetellytkin, ja en siihen nyt ihan varmuutta ole saanut, mutta ehkä Kitisen isot voimalaitostyömaat on ollut siellä taustalla. Mutta kuitenkin, että siellä on ollut sarja merkittävän kokoisia investointeja, jotka on mennyt eteenpäin. Sitten lähdettiin alaspäin. No, sitten tuo loppuhännän katon tuon Tunturilapin jälkeen. Tässä on tämä Tunturilappi on äärimmäisen mielenkiintoinen. Eli 2000-luvulla niin Tunturilappiin on tehty hirvittävän suuret investoinnit. Sekä matkailuun että kaivostoimintaan. Tämä varmasti miljardi tai yli on rahaa sijoitettu. Ja sitten, että mitä sillä on saatu? Kun sitä verrataan nyt tähän perusuraan, mikä oli tämä kuihtumat alueet. Tunturilapissa on sijoitettu toista miljardia euroa ja sillä on saatu tämä aikaiseksi. Meillä on tämä häntä saatu katkaistu. Meillä on tullut Kevitsa, meillä on tullut tiettyjä investointeja matkailupuolella, varsinkin tuolla pohjoisen naapurin Inarin puolella. Mutta sillä on saatu pikkusen oikeastua. Eli tämä pointti on nyt tässä. Perusura meillä täällä vie hyvin vahvasti alaspäin. Kemitornio-alue kuvaa sitä. Teollisuuteen ja keskitettyihin järjestelmiin investointia, nämä ei pelasta tilannetta. Tarvitaan jotain muuta. Eli tämä on oikeastaan se pointti, minkä mä tästä halusin nostaa. No, tuossa on nuo samat asiat, mitä kerroinkin tuossa. Ja oikeastaan haluaisinkin hypätä tähän. Käytetään pikkusen aikaa tähänkin. Tässä on ajatuksena siis se, että tutkitaan tai katsotaan alueittain sitä, että mitä siellä alueella tuotetaan, kuvaa tämä toinen rinkilä täällä vasemmalla ja mitä me kulutetaan alueella tämä oikein. Ja tyypillistä tässä nyt on se, että jos puhutaan nyt pikkusen vuosikymmenien aikana, niin nämä on erkaantuneet toisistaan. Jos ajatellaan Lappia, meillä on Lappi kasvoi ja tänne muutti ihmisiä ja väkiluku nousi. Täällä kulutettiin se, mitä tuotettiin, tai toisinpäin. Mutta nyt kun tämä irkaantuu tästä, me tuodaan koko ajan alueelle niitä tarvikkeita, mitä me täällä käytetään, ja alue köyhtyy. Ja se näkyy tuossa edellisessä kuvassa, miten se väkiluku kehittyy. Sitten se perinteinen elinkeino. Eli tässä nämä esimerkit on meidän Sodankylästä, niin on se, että satsataan semmoisiin toimialoihin, joilla pystytään viemään täältä alueelta ulos. Ja tämä nyt oikeastaan se, että taas kun katsotaan näitä edellisen kuvaajan trendejä, että miten se väkiluku on kehittynyt, niin pointti tässä nyt on se, että tämä ei yksin riitä. Tätä ilman muuta tarvitaan, ja monet rakenteet, vaikka puhutaan metsäteollisuutta, niin sehän heijastaa sitten paljon tänne maakuntaan muualle. Mutta tämä ei riitä. Ja nyt sitten kysymys, mitä muuta me voitaisiin tehdä? Ja sieltä tullaan tähän, että pystytäänkö tuottamaan mitään, eli palataan vähän sinne taaksepäin historiaan, mitä me pystytään täällä tuottamaan semmoista, mitä me itse käytetään. Ja tässä tullaan tähän biotalouteen. Eli siellä on näitä kärkiä, että paikallisenergiaa, lähiruokaa, rakennusmateriaaleja, matkailun, green care liittyviä asioita. Eli nämä on semmoisia, että pystytään tukeutumaan omiin markkinoihin. Ja hakemaan sitten sitä kasvua myös muualta kuin pelkästään tästä. Eli toinen teesi tässä nyt sitten, että meidän pitää lähteä, tai tähän pitää panostaa, tämä on se perinteinen, sitä edelleen tehdään, mutta meidän pitää lähteä nostamaan siihen toista tukijalkaan. Ja nämä on nämä paikalliseen kysyntään niin tukeutuvat elinkeinot. Sitten tosiaan, kun ollaan tuossa paikallisessa, niin siellä on sitten oleellista, että nämä liittyy maaseutuun hyvin pitkälle biotalouteen. Ja se antaa sitten
uudenlaisia toimintamalleja. Siellä on tyypillistä, että markkinat on kuitenkin hajanaiset pienet, siellä on pieniä toimijoita, ne on hajallaan sillä alueella. Eli tarvitaan verkostoja ja uuden tyyppisiä liiketoimintamalleja. No sitten siitä, että mitä tuo kakkosalue käytännössä voisi olla, siitä on jonkun verran tehty arvioita. Eli otetaan nuo kaksi tärkeintä, eli energia ja elintarvikkeet. Niin tuossa on joitain lukuja, jotka perustuu Vaasan yliopiston tekemiin laskelmiin. Ja heidän alustavat laskelmat osoittavat, että noin 4500 euroa per asukas pystytään liikevaihtoa saamaan aluettaan. Ja tämä on nyt tietenkin semmoinen teoreettinen 100%, mutta Sodankylässä se tarkoittaa noin 40 miljoonaa ja 200 henkilötyövuotta. Lapin mittakaavassa, jos tämä saataisiin menemään läpi, 800 miljoonaa ja yli 4000 työpaikkaa. Tässä nyt on tietenkin tähän energia-asiaan sen verran hyvä vielä sanoa, että mitä nämä maansalaiset on laskenut, niin on selkeästi havaittu se, että tämmöinen perusenergiakulutus pystytään lähes alueella kuin alueella tuottamaan niistä paikallisista energialähteistä. Tietenkin pois lukien sitten nämä isot kaupungit ja energiaintensiivinen teollisuus, että niihin tarvitaan niitä keskitettyjä energiantuottojärjestelmiä. Mutta kaikki muu. Ja veikkaisinpa, tämä ei ole nyt laskelma, mutta voisin kuvitella, että myös Rovaniemen kaupunki hyvin pitkälle pystyisi pyörimään sillä energialla, mitä täältä ympäristöstä tuottaa, vaikka on tämä meidän suuri. Toinen on tuo elintarvikkeet, ja nämä luvut on tuon MTT Lapin laskelmiin ja sitten ProAgria Lapin arviointeihin. Ja toi Kuhan Rauno on tehnyt tämmöisen listan Sodankylän tähän meidän mallinnoksen yhteydessä, että 15 elintarvikkeita, joita pystytään tuottamaan täällä meillä. Ja niitä, jos katsotaan, että mikä niiden kautta potentiaali on, niin päästiin tuohon 1150 euroa per henkilö. Ja jos nämä nyt saataisiin kokonaisuudessaan, niin puhutaan sitten 10 miljoonasta. Täällä on tuo työintensiivisyys suurempi mitä energiassa, niin tuottaisi 45 henkilöä tuo vuotta. Ja taas maakuntatasolle puhutaan erittäin suurista määristä. Plus vielä se, että näistä tulee nämä kerrannaisvaikutukset. Kun raha jää kiertämään enemmän alueelle, niin sinne tulee kysyntää erilaisille palveluille ja muille tuotteille. Eli kerrannaisvaikutukset siihen päälle. Eli nyt jos vielä vilkaistaan hetkeksi tätä kuvioa, eli kysymys, että onko tämä nyt sitten realistinen, onko tämä riittävän iso, vastaus noiden lukujen perusteella varmasti on riittävän iso. No sitten muutama sana vielä, että mitä se tarkoittaa kunnassa. Tämä on taas tuolta Raunon tekstejä tämäkin, eli he on tutkineet sitten ja ProAgria Lappi, että millä tavalla näiden maaseudun kehittäminen menee näissä strategiapapereissa, miten se kunta suhtautuu näihin strategiapapereihin. Ja se pointti, mikä tässä on, että he omassa selvityksessä oli todennut, että kunta on epäjatkuvuuskohta. Eli kunnassa katkeaa nämä ohjelmat. No, tästä seuraava ajatelma sitten, että no mitä se kunta oikeasti voisi tehdä, että mennään biotaloudessa tai niin kuin meillä tuossa hankkeessa on vihreässä taloudessa, joka on vähän laajempi käsite. Niin tässä on mindmappi, jossa lähdettiin katsomaan, että mitä se kunta oikeasti voi niissä omissa toiminnoissaan tehdä. Niitä toimia, joilla edistetään sitten tätä vihreiden talouden tai biotalouden asiaa. Ja niitä yllättävän paljon sieltä löytyy. En ala käymään näitä läpi, mutta siellä on nämä kunnalliset perustoiminnot, eli palvelujen tuottaminen siihen liittyen, kysynnän ohjaaminen, eli millä tavalla hankintoja tehdään, millä tavalla investointeja tehdään, kuinka paljon niiden palveluja ja infran rakentamissa pystytään hyödyntämään sitä omaa aluetta. Hallinnon delegoija, eli tässä tulee tämmöisen, millä tavalla paikallisdemokratiaa saadaan suoraan vaikutusta lisättyä. Maankäyttö, tietenkin yksi hyvin tärkeä, ja sitten näiden toimintojen organisoijana. Ja tämä on nyt sitten elinkeinopuolta, kun puhutaan, niin tämä on ehkä se perinteinen ydin, ja siellä on monenlaisiakin asioita.
Sitten kunnassa, kun on töissä ja tietää siellä, tämä, miten näitä ohjelmia tehdään, niin oli pakko miettiä, että millä tavalla, kun kunta tekee biotalousohjelmaa, niin miten se istutetaan siihen kehikkoon, suunnittelukehikkoon, mitä kunnassa on. Ja tämän tyyppistä ajatelmaa nyt on sitten esittämässä tästä. Eli jos ajatellaan ne kunnan perustoiminnot, siellä on nämä elinkeinojen kehittäminen ja siellä maailmanpinnan pääotsikot näkyy, palvelujen tuottaminen ja sitten sitä kokonaisuutta täytyy jollakin tavalla johtaa hallinta. Niin näitä biotalousohjelmia ei kannata tänne pistää vielä enää omaksi laatikokseen, vaan tämä on tyypillisesti sellainen, että monet eri toiminnot vaikuttaa siihen, millä tavalla sitä asiaa viedään eteenpäin. Eli se on hyvä ottaa tämmöiseksi läpileikkaavaksi ohjelmaksi, jossa otetaan jokaisessa päätöksenteossa huomioon vähän niin kuin näitä yritysvaikutusten arviointia. Meillä on myös hyvinvointiohjelma, joka on hyvin samantyyppinen. Jokaisessa toiminnassa vaikutetaan jollakin tavalla näihin asioihin. Ja tämä koko ohjelma pitäisi hyvin laajapohjaisesti eri toimialoittain käydä läpi sitten, että millä tavalla heidän toiminta vaikuttaa tähän. Mika sanoi tuossa aika rohkeasti, että siiloista on päästy kunnissa eroon, niin ei niistä ehkä ihan niin puhtaasti ole päästy. Että kyllä siellä sitä ylittämistä on aika lailla niiden osastojen välillä. No, tässä on sitten, tätäkään nyt ei kannata kovin tarkkaan, otetaan pääotsikkotasolla, että me ollaan sitten nyt lähdetty miettimään, että millä tavalla tätä roadmappia tai tiekarttaa sitten Sodankylässä viedään eteenpäin, ja täällä on erilaisia teemoja liittyen energiaan, rakentamiseen ja alueiden suunnitteluun, elintarvikkeisiin liittyen, ja sitten tämmöisiin järjestelmiin liittyen. Eli puhuttiin, että nämä on verkostoja, pieniä toimijoita. Meillä tekniikkakin on aika pitkälle hallinnassa. Ei tarvita enää helavitkutihankkeita, vaan suurempi kysymys, että miten nämä järjestetään. Millä tavalla saadaan kylät organisoitumaan, miten kunta tukee sitten niiden kylien toimintaa siinä päällä, ja miten maakunta tukee sitten tätä kokonaisuutta ylhäältä päin. Millä tavalla koordinoidaan näitä resursseja, niin tässä mainittiinkin jo. Ja sitten tämä kolmas sektori ja sitten näiden raja-aitojen madaltaminen vielä, että millä tavalla saadaan, kun puhutaan vielä julkisen sektorin resurssipulasta, niin millä tavalla saadaan ihmisiä enemmän mukaan, millä tavalla mikroyrityksiä saadaan niihin palveluntuottoprosesseihin mukaan. Ja tämä on sitten yksi sellainen osa-alue täällä vielä. Luulen, että tässä olikin sitten niin kuin nämä ydinasiat.